Ja tervetuloa Jollen joulukalenterin luukkuun numero 18. Tällä kertaa on luvassa peli nimeltä Aistunt 2. Minigripissä jälleen kerran ollaan. Tää on tällainen hieno peli, näette kyllä. Tää on tällainen press left or right key to control the rider meteor. Tässä vaan lasketellaan näin ja tehdään tempoja, windy, jes hyvä. Tässä ei pysty mitenkään kaasuttamaan tai mitään, tässä vaan niinku lasketellaan näin. Sitten tehdään temppuja välissä ja sitten pitää nojata ja kaikkea jännää, päästäänkö me ylös asti, päästään checkpointti, tulee hyvää. Hypätään siitä, hyvä. Jotta ette ei tehäkään temppuja sitten. Hyvä. Oh yeah, this is so... Ei volttia vielä, ei volttia siitä. Hyvä. I'm so awesome. Ja tää peli on tosiaan myöskin iPhoneille ja iPod Touchille ilmaista. Speed boost ja sinne mukaan. Oh yeah! Siitä niin, oh yeah, tail grab, good landing. Maali! Siinä oli eka kenttä, yes! Next level. Noniin. Tästä tulee kunnon. Mä oon hyvä lumelautalle. Watch your head! No kyllä, meni ui, minä varun päältäni. Niin hyvä, hyppy. Tempo, tail grab. Oh yeah. Checkpoint. Oh yeah. Press down key to crouch, okay? Crouch now. Niin. Oh no, this is... Tämä on todella vaarallista puuhaa. Pääsenkö minä täältä ulos hengissä? Pääsenkö minä hengissä täältä pois? Pääsen minä pois. Yeah, checkpoint. Hyppy. Oh yeah, no scrap. Tässä nyt. Pay attention to the signs, okay? Katsotaas. Kuiku sulla käsi hienosti pukannut tuohon ilman, noni. Mä talaks, hyvä. Hyvä. Sitten mä tuohon seinään päin, noin. No grab. Good landing, checkpoint. Sitten, each level has 10 stars, try to grab all of them to maximize your score, okei. Okay. Niin, sinne pääsikö myös maali, jee. Yeah. Hyvä tommonen mäkihyppy paikka tuossa lopussa, noni. Seuraava ja get it free for iPhone. Joka minulla siis on iPhoneilla tämä peli, tämä on erittäin hauska peli. License to grab. Ei ole kuin license to kill. No niin, take grab indie, Good landing, yes. Tässä nyt tulee. Press up key to jump, no niin. Katsotaas. Jump here. No. Yes. Wee, minä osaan hyppiä. No grab. Oh yeah, sitten. Oh yeah, tämmönen kauhean rockstar momentti siellä. Niin, minulla on käsi nyt ilmassa. Oh yeah, käännetä. Mikä se pelastus vielä tuohon loppuun. No niin, hyvä mies sitten. Hyppy. Indi. Hyvä. Good landing. Hyppy. Tail grab. Hännästä kiinni pitäminen. Kun on jääkiekko on niinku, että hännästä kiinni pitäminen 2 minuutin rangaistus. Grab here, no niin. Hännästä kiinni pitäminen sitten. Nenästä kiinni pitäminen, sekin on 2 minuutin rangaistus. Ei, kun se on 10 kertaa 5. Ja kun mikä se on, en mä tiedä mitään jääkiekosta säännöllä. 10 kertaa 5 on se kyllä se rangaistus. Kyllä. Noniin. Cliffhanger, okei, no niin nyt joudutaan jäätävän cliffhangerin, no niin. Katos, oi! Erittäin paha cliffhangeri oli siinä. Hyppy! Tail grab! Saatin tähti, jää! No niin, hyvä, siinä on good landing, sitten hyppy sitä yli. No ei sitten, niin. Sinne mennä, sinne jäädä. Katsotaan. Ei hypätä tässä sit vielä, että saadaan kunnon momentumit tähän laskuun. Hyvä, sitten hyppy sitä. Siitä boostia, jaa, siitä niin mennään tuohon reiliin, niin pysytään hyvin tuossa linjassa, ja saatiin checkpointtikin, yes, boostia lisää, ja sinne, hyvä, ei. Release grabs before landing. No kiinni, minä sen tiesin. Minä vaan olin tällainen pikkuinen aistuntaja, että minä en osaa kyllä tehdä yhtään mitään. Niin, nyt minä päästin ainakin ajossa tuon noin kutut pois. Gravity switches change gravity. Okay. This way, okay. Minä tulen sinne päin. Minä lennän. Sinne seinään. Tämä on erittäin outoa. Mennään siihen noin. Hyvä. Hienoa. Rail slide. Oh yeah, this is so intense. No niin, sit käännetään varmaan toista päin. Joku hetkenä. Joku joo, tuli se gravity change takas normaaliksi tossa. Sit käännetäänkin sinne. Ei sinne. Hyvä. Pysyt vielä pystyssä. Niin. Oli. Hyvä, saisi se tästä vielä takaisin päin. Takaisin, sanoi mummo jouluna. Ha, mikä vitsi. Noniin, sit hyppy sitä vielä, jes, hyvä, 7-10 tähtöä, checkpoint, yeah.
Oh yeah, sitten siitä mä taivutaan. Ei, ei, hyvä. Check crap boostia. Uii, minä lennän. Ei, me lennetään. Uii, minä laskeudun. Päästä vaan crapista irti. Good landing. Good landing, boy. Mikä ihme toi merkki oli? Tai mikä se oli? Oliko se joku ihme rakettimoottori? Näyttää siltä. Ei, meillä on yksi tähti vajaa. Yksi tähti on vajaa. No. No, I'm so stupid. Seuraava. Seuraava kenttä. Hell yeah, bitch. Noniin. Siitä tähti. Ensimmäinen oli sitten ui mikä pomppu. Siellä saatiin toinen tähti tähän Indie ja sitten kaikki tunti tässä. Yes. Kaikki 3 tuntia plus good landing vielä. Noniin. Tuli vähän huono. Minä otan kyllä uudestaan. Tuo meni vähän huonosti. Nyt lasketaan uudestaan. Minä tykkään laskea uudestaan. Jee! Ui, tää on Voltta ja Silmukohta ja India ja Teokrappeja ja kaikki krappeja. Sitten mennään laskemaan vaan kunnolla. Hyvä. Sitten sinne päin. Hyvä. Hyvä mies. Lumilauta mies. Hyvä. Sitten saat jotain. Oliko ne boosteja vai eteenpäin mennä? Jee, Voltti! Yes! Front flip! Front flip! Niin. Hyvä. Seinä, seinäpäin. Ah, yes! Good landing! 15+1. Ui, se tuli sinne päin. En mä tota tiedä. Ja alusta vai? No joo, alusta otetaan sitten, niin jos tämä peli käyttää hajoittelta alusta, niin katsotaan, nyt ei fedota, nyt muistetaan, että tulee se seinä sieltä, niin Nyt muistetaan, hyvä, mä katsoisin jo eka, että mä olisin kuollut, ja just oli checkpointti siinä niin justi sieltä, totta kai. Ui, mikä hieno stuntti minä olen. Minä olen stuntti, kyllä. Stunttina on kiva olla. Oi, mikä tailcrappi hieno. Hienoa mies. Boosti, hyppy! Ai ai, gravity change! 810 tähtää jo! 910 tähtää! Gravity change, 10-10, kaikki tähdet opisi vaan vielä pidemmässä! Ui, on mennyt seinä läheltä. Noniin, hienoa! Olen paras, no niin ja kyllä, tämän saa myös iPhoneille ja iPadille. Ja iPod Touchille ja kaikille maailman laitteille, paitsi ei Androidille varmaan ole niin. Eikä myöskään Nokia tai mikä Windows Marketplace, niin. Koska Windowsit ja, tai siis Nokiat ja Android on kaikkihan tätä turhaa paskaa. iPhone for the win, vaikka onkin kallista. No niin, ei, mä hyppäsin vähän huonosti. No niin, hieno slow motion tuli. Jee, siitä päälle noo ja boosti ja gravity change, jos käännetään valmiiksi näin päin. Ei se tuli sinne päin, oi. Hyvä, sirkkeilt on vaarallisia. Älkää koskaan lapsoset leikkikö sirkkeleiden kanssa, ne on pahoja empuloita. Kokemuksista tiedä, ei oo mulla peukaloita eikä jalkoja eikä mitään. Ui, menti vähän, mä veikkaan tänne vielä mennä, joo ei pitänyt. Niin, pääsääks nyt sinne, tää vaikka etuperikorterissa, hienoa momentumia, jäässä päästiin. Niin 9-10 tähtää, onks viimeinen, ei ollut viimeistä mistä. Olen niin huono, minä olen ihan tyhjä. Ihan tyhmä poika, niin. Katsotaan sitten down the hole, no niin. Mennään reikä alas. Eikä yhtään erikoista kuulosta. Zero gravity field, no niin. Älä mennä sinne zero gravity ulkopuolelle. Älä mennä zero gravity ulkopuolelle. Ei mennä nyt zero gravity ulkopuolelle. Tyhmä mies. Katsotaan. Pysytään zero gravityssä. No niin. Yeah. Hienoa. Erittäin hienoa. Sitten käännän toisen puolelle. Hyvä. Erittäin ahtaita kuijia. Mä en uskalla olla tästä. Hyppö! Yeah! No scrap! Oh yeah! Sitten toinen hyppö! Oh yeah! Tail crab! Oh yeah! Sitten hyvä, siitä sinä on taas zero gravity. Minä leijun! Äiti, minä leijun! Minä olen outo! Minä olen pilvessä, kun minä leijun. Niin minä pääsen zero gravity. Yeah! Kattokaa! Minä vedän pystysuoraan seinään ylöspäin. Yeah! Mahtaa kaikkia nakittaa nyt, kun minä olen tällainen mies, niin. Sitten vaihdetaan suuntaan, näin, hyvä. Good landing, sitten mennään taas toisen suuntaan, näin, hyvä. Sitten katsotaan, mitä nyt päästä. Hyvä, jaksaa, hyvä, jakso hienosti. Toinen puoli, huh. No niin, ja maali, jes, 9-10 taas, vähän huonosti, minä taas kore, mutta ei se mitään haittaa. Seuraava leveli. Amazing Caves, Airflow, okei. Okay. Täällä on jotain ilmaa, oho, mä en edes nähnyt mitään, no. Ei se sitten haittaa, siellä oli joku näkymätön tommonen ilmaa juttu. No niin, ja sitten hyppy siitä ja sitten ota boostit talteen sitä. Jaksako? Ei jaksa. Jarrutetaan sitten ja mennään alaspäin. No niin, hei.
Hei hei kaikki ystäväni, minä menen nyt tänne. Wee Airflow, on vielä päästy uudestaan tänne. Okei, me odotetaan uusi kierros sit. Ja tää kertaa ei hypätä siitä kohdasta. Koska se ilmeisesti menee vähän huonosti sinne, niin... Kihalla sitä ekaa boostia ja sit mennään sit näin. Wee. No niin paljon paremmin menee nyt, kato. Oho. Okei. Okei, sekin on ihan hyvä tietää, että tolleen tapahtuu. No niin, sit sinne, joo, Airflow. Outo ilmavirtaus tulee, jos mennään tältä hienosti. Kyllä on erittäin voimakas ilmavirta saa olla, että normaali ihmisen heittää niinku tälleen mitä nyt jotain 200 metriä ilmaa. Että saa kyllä aika kova siellä ahti puhallella ilmaansa. No niin, jos ajaa täällä tälläsi, okei. Okay. Wii, minä lennän, leijun, siellä on propelleita. 40 tähtiä jo. Wii, ja Zero Gravity taas oikutaan niin jännä. No niin jännä, kun mennään tälle jännästi. Ei sinne, väärän suuntaan käännös, mistä asti? Me ei sen tää alusta ollut tää kertaa, no niin tuoks se pian toiset Zero Gravity. Ui, meni taas tolle ihmeellisesti. Täytyy ottaa uudestaan. No niin, mennäkö, käänny nyt ympäri, käänny, hyvä mies olis sinä. Osaas kääntyä, hyvä. Edistystä tapahtuu. No niin, hyvä, mennään ihan jäätään nopeasti tänne ja käännytään ja... Kumpas sulla se piti kääntyä, mä en muista. Niin tosta tuli toi. Sitten ei vaan kääntysi väärään suuntaan. Niin tottakai pitää kääntyä väärään niin. No niin, nyt tekee tämän väärän suuntaan. Nyt ei ääntää väärän suuntaan. Mä en muista onkaan kumpas sulla pitää kääntyä. Varmaan noinpä jo hyvää mies olet sinä. Niin. Ei, miksi mä kräppäsin jotain? Perhana just tänne checkpointteen. No damn. Niin, no niin, jes. Hyvä, no nyt ei tehdä mitään kräppiä tästä näin. Niin. Saadaanko checkpointi? Jees, oli checkpointi, wuhuu, whoopti freaking doo. Whoopti freaking scoopidoo, whoopti huuri hiidi huu. No niin. Ylöspäin sanoi Jumala, kun nousi taivaaseen. Haha. Ah, kyllä tässä jaksossa tulee paljon hyviä puujalkavitsi. Next. Joo, ja kyllä sä iPhoneilla, kyllä, tiedän sen. I saw you. Kyllä sä sahasit mut. Niin hui. Hyvä. Paljon sahoja. Lentää yli. Helposti yli. Ei lennäkään yli. Box. Hei. Ei tullu edes verta. Täällä on niin kylmä ilmasto, niin verikin on jäätynyt jo, että ei vertakaan lennä kuin sirkkelöidä. Niin, ja sit siitä niin ei tarvi mitään hyppyä tehdä. Kyllä se nyt sinne pääsee, älä käänny vaan ympäri. Hyvä, kun kamerakin seuraa hienosti perässä. Siitä yksi tähti. Onko tää tos tähti? Ei ole, kun menetään India. Indiana Jonesia teet. No niin, checkpoint. Tuli varmaan kääntymään tuota. Joo, okei, okay, hyvä. Aina näyttää, kun tuo tommonen ihme hidastus, niin näyttää, ettei sit pääse siitä yli, kun näitä mennä vaikka hitaasti, mutta en tiedä. Eikö näyttäis tää pelikään mitenkään sellainen pätki, vaan kun ainakin framerate pysyy koko aika 30. Oi, mä käännytän äkkiä. Ei käännytäkään. Ei, minä kuolen nyt. Hienosti verettömänä kuollaan. Odotan taas sirkkeleitä. Hienosti mennään sitä. Oi, kun puhutuu good landingitkin oikein. Olen minä niin hyvä, kun osaan väistellä. Noniin. Tai siis tarkoitin, että kun osaan laskeutua, niin olen hyvä niin. That makes more sense. Niin sit musta kääntää myöskin ympäri. Sit kun gravity vaikuttaa, niin sit mennään taas näin päin. Hyvä. Hyvä, mennään matalaksi varmuudeksi ainakin. Ei koskaan tiedä noista sahoista. Ja sinne menee tehdä vaikka nose crappien. Ja sitten taas on käsi täällä ilman, että oh yeah, minä olen mestari, minä saan tehdä stuntia, yeah. Niin, so many dangerous siis. Niin monta vaaroja. Ja maalis! Jää! Mutta tässä taitaa olla tämä kenttä, tai siis tämä luukku. Tulkaa mukaan ensi kerralla, kun avautuu luukku numero 20. Alkaa olla jo todella lähellä jouluaattoa. Sitten tulkaa mukaan huomenna. Ja ensi kertaan se on sitten... Moi, tehdään volttistunti. Hui, olen minä niin hullu. Ja kato, selvittiinkin vielä, joo, jee. Yeah. Tää tuolinta volttisunti, ei kadutti ilmasta, ei ole aloittaa takasin. Ui. No niin, se on morjes.